aikuisetkin tulee omista lähtökohdistaan, me voi niinku sitä ymmärtää, mutta kyllä se on aika iso paukku sille pienelle koululaiselle, että jos hänen niinku tulevaisuutta sanotaan siinä, että sä et tule ikinä oppiin tätä matikkaa, tai että siusta ei kyllä lukijaa tule, tai jotain tämmöistä, niin sille ei, sitä ei voi tietää. Jokainen päivä on niinku uusi mahdollisuus, mutta että en haluaisi niinku aikuisena rajata tollasta, että sitten vähän teippiä tuohon suun eteen sitten tarvittaessa. Että ne voi olla, kommentit voi jäädä pitkäksi aikaa, että pelataan vahvuuksilla, mennään niin kuin sen lapsen tahtisesti ja sitten inhimillisesti, niin se ilokin voi sieltä vaikka pilkahdella ja ajattele sitten, että meillä on ollut niitä vaikeuksia. Ja sitten kun lähteekin sujumaan, että maalataan niin kuin näitä vaihtoehtoja näkyviin. Niin, ja sitten just se, että jos saadaan, ja lapsi uskoo niihin omiin vahvuuksiinsa, ja niin kuin näkee sen, että hei, että mä voin selvitä, mä voin pärjätä ja näillä vahvuuksilla toimia, niin että kuinka paljon se tuo hänelle niin kuin sitä itseluottamusta ja niin kuin sitä iloakin varmasti.